tällä kertaa mikään ei voi estää minua saamasta spendissä täyä hilluaan. Tiedätkö? Ei, vaan aion saada Roopen perseltä. Miten kova kunna teillä oli? Paha, vittu, paska. Kakkaviitun toimittaja on tulossa iltapäivällä tekemään paskaa meidän perseestämme. Kato, se täältä tullaan! Muutan teidät perseikain hahmoon! Yks Penikseni laukesi. Onpa sulla söppö pikku pippeli. Haluan, että panette ryssän. Ei saatana herra huora. Kaikki on kusessa. Ruokkari rasisti pissi. Missä? Aloitamme tappamalla rouva Taatevin tuossa. Ja hän raiskaa lapsia aivan kuin omiaan.